Moikka! Tässä videossa mä puhun minun tyyppisille mettästäjille tähtäimistä, eli semmoisille mettästäjille, joilla metästysharrastus on pääasiassa kanalinnostusta, mutta sitten on monipuolisuutta siinä, että on myös kyttäysjahteja, kuten esimerkiksi itselläni on ketun kyttäystä tuossa kevätaikaan ja sitten käyn peurajahissa ja monenlaisessa muussa mettästyksessä myös, mutta se kanalinnustus oikeastaan ja latvanlinnustus, niin ne on isossa roolissa mettästystä. Mä kirjoitin tähän aiheisiin liittyen pari artikkelia. Mä laitan niiden linkit tuohon kuvaustekstiin. Voitte käydä lukaisemassa, jos haluatte tarkemmin. Siellä on toisessa artikkelissa enemmän mä esittelen noita Steinerin tähtäimiä ja mun matkaa avotähtäimistä laatuoptiikkaan, ja toinen artikkeli enemmän on semmoinen tekninen vertailu, jossa mä puhun maksimisuurennuksen ja polttovälin vaikutuksesta ja ton etulinssin halkaisijan vaikutuksista ja vähän avaan siinä tarkemmin sitä, että ne ominaisuudet, mitä esimerkiksi latvalinnustuksessa me tavoitellaan, että isoa suurennusta ja valovoimasta optiikkaa, niin niillä voi olla myöskin omia varjopuolia. Mutta mä lähden liikkeelle ihan samasta, mistä siinä artikkelissa myöskin, että mä kerron ihan pikkasen taustaa, että miten mä alun perin niin kuin lähdin kivääriampujaksi, kiväärimettästäjäksi. Mähän olen lapsena jo sieltä ekaluokkalaisesta alkaen, niin mä olen omalla tavallani siis mettästellyt. Silloin mä mettästelin lapsena ilmakiväärillä avotähtäyksellä, räkättirastaita mä niitä opin valmistamaan ruuaksi, eli mulla se riistaruoan valmistaminen on sillä tavalla kulkenut mukana ihan pienestä lapsesta alkaen. Itse asiassa mä mummille mä ammuin räkättirastaa ja mä olin kuullut, että Espanjassa tai jossakin etelässä niitä kuulemma syyään, ja mummon menin herättämään päiväunilta ja näytin hänelle, että voitko tehdä tästä ruokaa, kun mä huomasin, että sillähän on ihan kunnon lihat, mutta joo, ei siitä sen enempää. Mummi ei suostunut valmistamaan, mutta opetti mut valmistamaan. Ja siitä se lähti. Ja sitten kun mä rupesin, niin kun mä metästyskortin kävin yläasteiässä, silloin hankin haulikon tai isäni rinnakkaisluvalla, isäni haulikkoon rinnakkaisluvalla aloittelin niin kuin mettästämään. Ja mulla oli kavereita silloin, erityisesti yksi kaveri, joka kiväärillä mettästi, sillä oli kiikaritähtäin siinä kiväärissä, ja se oli mun mielestä jotenkin silleen hirveän hienoa, että sillä oli sellainen tähtäin, mutta mä en muista, että niinku koskaan se olisi saalista sen kanssa saanut yhteisillä reissuilla, että aina niinku oli niitä tilanteita, missä oottelin ja katselin, että miten äijän käy, ja aina lintu lähti lentoon ja kaveri noitui, että varmaan on taas tärähtänyt johonkin se, ja en mä tiedä, oliko se niinku haitaksi vai hyödyksi enemmän se tähtäin silleen niinku siinä, mutta mä silloin päätin sen, että kun mä hankin itse kiväärin, mä hankin tämmöisen vanhan sotilaskiväärin, Voire on merkiltään tämä, ja mä päätin tämä ihan uhallakin, hankin sen avotähtäyksillä, koska kyllä mä nyt lintuun osun, isoon lintuun, jos mä oon pieniä lintuja avotähtäyksellä tottunut mettästämään niin kuin lapsesta asti, muutenkin oli silleen niin kuin itsevarmuutta ampujana. Mä tämän kanssa mettästin varmaan siis semmoisen niin kuin pitkälti toistakymmentä vuotta. Paljon lintuja ammuin, totta kai ammuin ohi myöskin, ja avotähtäyksellä, jos ketkä mettästää avotähtäyksellä, niin sen tietää, että ne ampumamatkat on rajallisia, käytännössä 120 metrin yli ei niin kuin paljon kyllä oikein ollut jakoja, mutta tämän kanssa mä mettästelin pitkään ja ajattelin pitkään, että ei mun tarvitse laittaa kunnon tuommoista arvokasta optiikkaa ihan sen takia, että kun mä kyllä riittävästi saalista saan ilmankin. Tai tavallaan se saaliin määrä oli semmonen argumentti itselle, että minkä takia ei niinku tarvitse lähteä. No sitten kuitenkin mennään tuohon 2017 vuoteen.
siitä on mun blogissa on joku artikkelikin, missä mä siitä taian kertoa siitä tilanteesta, kun Kittilässä ollaan Piipposen Mitjan kanssa mettällä ja me oltiin jäljitetty mun pystykorva ajamaan. Se oli se sekarotunen koira Mimmi, joka sen kanssa jäljitettiin ja kolman kertaa niin tavattiin samaa mettoa ja sitten sitä jäljitettiin ja Mitja huomasi sen sitten siemenpuuaukon takana ja mä siihen niin kuin tällä sitten niin kuin ammun avotähtäyksellä siihen. Mä huomasin siinä, kun mä katsoin sitä niin kuin tähtäilin, niin huomasin, että voi hyvänen aika, että enhän mä näe, että mä näen niin kuin sumeeta, mä näen niin sumeasti sen, että enhän mä pysty siihen niin kuin katsoa tarkasti, että miten niin kuin mun pitäisi siinä, niin kuin yritin vaikka kuinka siristää, no mettohan putosi 7 laukauksella, mutta optikolle oli asiaa siitä ja sitten koitettiin, että saisiko siihen piilolinsseillä korjattua, no silloin kun iän myötä tulee, että menettää sen tavallaan niin kuin huipputarkkojen silmien kyvyn tarkentaa sekä lähelle että kauas tarkasti, niin optikko totesi, että kyllä sun täytyy optiikkaa hankkia siihen kiikaritähtäin. Mä silloin mietin semmoisilla kriteereillä, että kun mä olin vastahakoinen laittaa siihen niin kuin ylimääräisiä euroja, mä ajattelin, että jalkoineen se tähtäin täytyy saada semmoinen suurin piirtein 500 euroon ehdottomasti maksimissaan, koska niitä näkyy, että niitä on ihan semmoisia halpoja niin kuin ihan ykkössatasissa. Ja suurennusta mä ajattelin, että siinä ei tarvitse olla, että sen suhteen ajattelin, että ei ole mitään niin kuin, että paljonko siinä vähintään tarvitsisi olla suurennusta. Ja etulinssin koon puolesta ajattelin, että sekään ei ole mikään juttu, että mieluummin mahdollisimman halpa, mahdollisimman kevyt ja sitten kuitenkin se pitäisi olla semmoinen, mihin mä voin luottaa yhtä hyvin kuin siihen avotähtäykseen, että se avotähtäyshän, niin se pysyy kyllä, kohistus pysyy siinä niin kuin loputtomiin käytännössä. Että mä halusin ne luottaa, että se on sitten niin kuin luotettavaa. Juttelin paikallisessa aseliikkeessä silloin tosta, että millä tavalla ne lähestyis. Ja mulla oli yksi tarkkaaja ampuja kaveri, jolle kans pyysin, että voisiko hän noilla kriteereillä mulle suositella. Ja hänhän suositteli mulle semmoista että noilla kriteereillä ja tohon niin budjettiin sinuna kattosin tämmöstä ja sehän meni moninkertaisesti yli mun budjetin, että se oli jotain 4-numeroista ja ei niin kuin, tuntuu, että se ei ole oikea henkilöä mulle niin kuin ylipäätään, että kenen kanssa mä voin mun tarvetta jutella. No siellä paikallisessa aseliikkeessä ne sanovat, että ihan suoraan, jos tosta edullisesta hintaluokasta katsotaan, niin Burrisin tähtäimet, niin sieltä semmonen, se oli niin kuin jotain 2,5 saan pintaa silloin tuo Burrisin Full Field 3-9x40 tähtäin, jota ne sanovat, että tämä on ainut tässä hintaluokassa, jossa voi luottaa noihin säätöihin, että pitää kutinsa, että jos kohistetaan 100 metriin ja sitten tarvii ampua pidempään matkaan, niin tällä sitten, niin kuin, tässä ei ole avointa korotornia, vaan tästä pitää niin kuin, tämä korkki ottaa irti ja sitten tästä säädetään napsuja, että montako napsua otetaan ylös, jos ammutaan pidempään matkaan. Ja he olivat oikeassa. Mä tämän hankin, mä kohistin tämän sitten niinku, kohistin sen tuohon mun tikan kivääriin ja mä ammuin sillä yhteen syksyyn niin useampia lintuja 280-340 metrin matkoille, mitä oikeastaan sen pidempiin matkoihin niin kuin lintuja en ole myöhemminkään ampunut, eikä yleensä linnustuksessa ole tarvetta
kovin usein mihinkään yli 300 metriä ylipäätään ei ole usein tarvetta ampua. Mutta mä niin kuin silloin ajattelin, että siis mun asehan on ihan voittamaton. Tikan tommonen, se on mulla toi 308 T3X Lite. Ja tässä on tää Deer Hunter-mallin, eli adjustable-versio, eli tää säädettävällä poskipakalla, niin tää perää. Äärimmäisen tarkka kivääri. Sillä mä mettästelin tosiaan, oli tosi tyytyväinen niin kuin siihen. Mä lähdin sitten 2020 loppuvuodesta lähdin tuohon Sakon sometiimiin mukaan. Ja silloin mulle tuli kalustoksi Frankin aseet, eli haulikkoa ja Frankin kivääriä. Ja siinä Frankin kiväärissä mulla oli toi Steinerin Ranger 4-sarjan 3-12 tähtäin ja 56 etulinssillä. Ja se kun tuli mulle käyttöön tää Frankin kivääri sillä Steinerin Ranger 4 tähtäimellä, niin mä muistan sen niin kuin tosta tähtäimestä pitkään niin kuin koko sen syksyn niin kuin monissa tilanteissa, kun mä otan linnun ristikkoon. Tää kyseinen tähtäin ei ole se 4, koska mulle vaihettiin sitten se, mä metästin alkuun sille Ranger 4, mutta kun siitä julkaistiin sitten se Ranger 6, se on mulla tuossa tikassa tällä hetkellä, tää Ranger 6 kiinni, niin se 6 kun julkaistiin, se vaihdettiin mulle sen 4 tilalle, mutta sillä 4 jo huomasin sen, että kun mä katon lintua niin kuin tähtään, niin aina tuli se hämmästyminen, että tällähän tulee valot ja värit päälle. Että siinä on ihan älytön ero, niin kuin jos katsotaan koon puolesta, niin onhan siinä koossa ja painossa tulee ero semmonen, onko siinä 300 gramman ero suunnilleen painossa, että jos toi on muistaakseni jotain 400 gramman kieppeillä toi burris, ja kun se on 40 millin etulinssillä ja sitten toi Steinerin 56 etulinssillä, niin siinähän tulee tuplaten tulee sitä etulinssin pinta-alaa. Ja se etulinssin pinta-ala on suoraan yhteydessä siihen valovoimaan, että minkä verran valoa niin siitä kohteesta tulee. Ja myöskin kun sen suurennuksen sai 12 sen 9 sijasta, niin sehän oli iso silleen niin kuin parannus siihen entiseen verrattuna. Ja sitten tosiaan kun se vaihtui siihen 3-18, niin siinä niin kuin sen 18 suurennuksen kanssa mä huomasin, että tämähän on linnustushommaan ihan yliverto. Mä metästin tämän Ranger 6 kanssa. Ranger 6 ja niin kuin ton Frankin kiväärin kanssa. Varmaan sillä yhdistelmällä mä oon ampunut varmaan niin kuin, en osaa sanoa niin kuin elämän mittakaavassa, että enemmän kuin muilla yhteensä, mutta voin sanoa, niin kuin, että ihan äärimmäisen kovia elämyksiä kokenut, ja niin syksyisessä kanalinnustuksessa kuin sitten niin kuin latvalinnostusreissuilla ja myös sitten niin kuin noissa kyttäysjahdeissa, että ton yhdistelmän kanssa mä kyllä silleen kasvoin ja tunsin sen, että on aika äärimmäisen kovan hintalaatusuhteen vehkeistä kyse. Ja se tälleen niin kuin mitä on moni on mulle, etenkin Instagramissa mä viestittelen tosi monien kanssa, ja ne on kysynyt multa kokemuksia ja suosituksia tähtäimistä, niin Ranger 6 3-18 tähtäintä, niin kun aika monia tähtäimiä tuntevana, niin sitä pystyn suosittelemaan äärimmäisen hyvän hintalahtusuhteen semmosena niin kuin monikäyttöisenä ja huipputerävän kuvan
tähtäimenä. Ja se 18 suurennus, niin se mun mielestä se riittää niin kuin linnustushommissakin niin erittäin pitkälle. Oikeastaan niin kuin niille matkoille, mitä ylipäätään mä pidän silleen semmosena järkevinä matkoina teerelle oikeastaan 250, mettolle 300, että siitä oma mielipide on, että siitä pidemmälle niin ei välttämättä ole järkeä ampua, koska yleensä kuitenkin myöskin sitten lähemmäksi pääsee. Ja tuommoisella 3-18 suurennuksen huippulaadukkaan kuvan optiikalla, niin ne matkat on tosi hyvät. Ja näissä Steinerin tähtäimissä, jos katsotte netistä noita Steinerin vaikkapa Ranger 6, Ranger 8, niin siinä kun on se BT-kirjaimet siellä tähtäimen mallin perässä, niin se viittaa tähän avoimeen korotorniin, joka näissä, eli ballistic turret, ja se BT. Jos siinä tähtäimen nimessä ei ole sitä BT kirjain yhdistelmää, niin silloin se tarkoittaa, että siinä ei ole tämmöistä avointa korotornia, vaan siitä pitää avata korkki, jotta voi säätää sitä korkoa. Mä oon molemman tyyppisillä Steinereillä ja purriksilla mettästellyt. Ja kyllä tämä, missä on tämä avoin korotorni, niin mä sanoisin, että se on aivan ehdoton olla. Vaikka samalla mun pitää myöskin sanoa, että jos sä metästät sillä tavalla ja semmoisille ampumamatkoille, missä sä et sitä tarvii juurikaan usein, niin silloin sun on parempi hankkia se ilman. Että siitä voi olla myöskin haittaa. Meni monta vuotta ennen kuin mä keksin, että mitä haittaa siitä voisi olla, mutta viime syksynä mä satuin semmoiseen tilanteeseen yhdellä aika epäonnisella reissulla, josta video tulee siitäkin reissusta myöhemmin vielä. Mulla on koko viime syksyn tuotantokausi editoimatta ja siitä tulee tosi mittava julkaisu, kun mä editoin ne kaikki kerralla ja julkaisen sitten ne kaikki kerralla siten, että ne tulee 1 jakso per viikko ja kanavan jäsenille ne on katsottavissa saman tien. Mutta se editointihomma on vielä työn alla, mutta tosiaan sieltä niin kuin pienenä spoilauksena yhdellä epäonnisella muutaman päivän reissulla, niin yhteen teerihaukkuun mä hiivin. Siellä on teeri puussa minuun päin ja se kattoo koiraa ja mä en viittinyt ampua sitä ihan keskelle siitä asennosta, vaan mä ajattelin, että koska mä olin sen verran lähelläkin siinä jossain, olisiko ollut 60 metriä, niin mä ajattelin, että mä saan siihen vakaan laukauksen, että mä ammun sitä päähän teertä, mikä on haukussa ja otan vakaan laukauksen ja ammun ohi ja laukauksen jälkeen huomaan, että mä olin pyöritellyt sen 200 metriin sen koron. Eli tuosta ominaisuudesta, että sulla on tommonen pikasäädettävä korotorni, niin siitä voi olla myöskin jossain tilanteissa haittaa ja sen takia nykyisin minä ajattelen, että jos sä oot metästäjänä sen tyyppinen, että sä et ammu pitkiin matkoihin, sanotaan niin kuin 150 metristä ylöspäin, niin jos sulla ei ole tapana ampua pitkiin matkoihin usein, niin silloin sun on ihan ok hankkia. Yleensä ne on pikkusen edullisempiakin, ne, missä ei ole sitä avointa korotornia, niin silloin on vähemmän myöskin liikkuvia osia sikäli. No, ei siinä tuo tosiaan niin kuin Ranger 6, pidän sitä ja pidin sitä niin kuin aika huippuna tähtäimenä ja riittävänä kaikenlaisissa tilanteissa, että mitä tuli sillä jokunen kettu myöskin ammuttua, niin olosuhteissa, missä ihan on pilkko pimmeä, yön pimein hetki ja lumisadetta ja
100 metriä ampumamatkaa, niin semmosessa, missä niin kuin, toki lunta vasten kettu, minkä niin kuin kuitenkin se on ihan niin kuin näkökyvyn rajoilla, että näkee silleen varjon omaisesti, niin että pystyt vielä niin kuin tommosissa olosuhteissa ampumaan tarkkoja laukauksia, niin sitä mä pidän todella vaikuttavana, ja se tuossa Ranger 6 muhun teki tosi kovan vaikutuksen, kyllä. Ja tossa, kun mulle tuli sitten toi Sakon 90 Quest kivääri, josta mun blogissa ja tuossa Ase ja Erä-lehdessä, Ase ja Erä-lehden, oliko se, no tämän 2025 kevään, olikohan se toisessa numerossa vai kolmannessa, mihinkä. Me tehtiin toimittajan kanssa mun blogiin juttu tästä kivääristä ja siis Ase ja Erää-lehteen ja mun blogiin, niin tämän kiväärin kanssa mä hankin ton Steiner Ranger 8 4-32 suurennuksen tähtäimen, ja tämä on myöskin 56 etulinssillä. Ja tämä ei tullut samaan aikaan tämän kiväärin kanssa, koska kun tämä julkaistiin tämän 4-32 tähtäin, tämä oli Suomessa niin kysytty latvalinnustus intohimoisille latvalinnustajille pääasiassa, että tämä oli loppuun myyty kaikkialta. Mutta tämä tuli sitten niin kuin myöhemmin, että mä ihan alkuun tämän kiväärin kanssa mä käytin kun Steinerin Ranger 6 3-18 tähtäintä tämän kiväärin ensimmäisenä laukauksena parin kilometrin hiihdon jälkeen, kun mä olin edellisenä iltana kohistanut kuistilta, että laitoin 2 otsalamppua valaisemaan 100 metrin päässä olevan taulun ja kohistin siihen tämän sillä Ranger 6 tähtäimellä. Ja säädin ton korotornin, kun tässä voi itse säätää, että mihinkä montako napsua, niin siihen laitetaan 200 metrin merkki ja sitten 300 metrin merkki laitetaan 300 metrin kohdalle, niin sä voit nopeasti tilanteessa, kun otat etäisyysmittauksen, niin sitten tästä säädät vaan sille oikealle matkalle, niin se on kätevä. No tosiaan siinä pimeässä 2 otsalampun kanssa kohistelin tähtäyksen, ja seuraavana päivänä 2 kilometrin hiihon jälkeen mä näen niin kuin 875 metrin päässä oli mettopuussa, ja mä hiihin siihen. Se oli todella aukealla paikalla, että se viimeinen näkösuojana oleva puu oli 296 metrin päässä, ja siitä ammun ton kiväärin ensimmäisen laukauksen, sen Ranger 6 säädän siihen 300 metriin, ja reikä tulee tasan tarkkaan siihen, mihin niinku sen lähetin. Mutta kun mulle tuli toi sitten keväällä tää Ranger 8 4-32 tällä avoimella korotornilla, niin se oli mulla, kun oli vielä ampumaradan tie oli auraamatta, ja silloin en kuulunut vielä tuohon seuraan, jonka kautta pääsin tuonne jääkäriprikaatin radalle, niin silloin mä kattelin sitä, otin niinku aina tuosta pakkauksesta sen tähtäimen, ja oli hirveä polte siis päästä sitä testailemaan ja käyttämään, mutta kun se ei ollut mulla vielä aseessa kiinni sen takia, kun en päässyt vielä sitä kohistelemaankaan, niin mä sitä kattelin vaan irrallisena, ja ihan ensimmäinen, niinku, tossa nyt on toi tähtäinkamera kiinni, niin se vähän hämää vielä, niin mä nyt vertaan tuohon toiseen Ranger 8 3-24, josta kerron tuossa kohta. Niin tässä ekana mä kiinnitin huomiota niinku tuohon, että koko eroon, että tää Ranger 6 on näin paljon kompaktimpi. Tää 3-24 on melkein yhtä pitkä kuin toi 4-32. Ja että se on vielä pikkusen niinku tästä pidempi. Huomasin niinku sen koko eron. Grammoissa siinä ei ole paljon eroa, että ne on 750 gramman kieppeillä
kieppeillä niin kuin nämä kaikki, Ranger 6 ja Ranger 8. Siinä koko ero, että pituusero on sinällään niin kuin se, onko sillä merkitystä vai ei. Mutta sitten toinen, mitä niin kuin mä, kun kattelin sitä tälleen irrallisena sitä tähtäintä, ja varsinkin sitten kun totta kai halusin katsoa, että miltä se näyttää sillä 32 suurennuksella, niin sehän on irrallisena, niin se oli hirveän vaikea löytää niin kuin se kuva, että tulee jotenkin semmoinen vähän niin kuin pettynyt fiilis siitä, että minä ajattelin sitä, että on tuo Ranger 6 vaan, niin on se vaan kyllä se 3-18, niin on se vaan kyllä hyvä tähtäin, että jos tässä on niin kuin hankalampi nähdä se kuva tuosta. Mä vähän avaan tuossa kohta sitä, että mistä se tulee, ja jos kiinnostaa syvemmin lukea, niin kannattaa lukasta se mun artikkeli, että mistä se syväterävyys ja terävä kuva tähtäin optiikassa, niin miten se muodostuu. Sitten mä keväämällä kuitenkin niin mä asensin sen tuohon tähtäimen, tuohon Questiin. Ja tässä tähtäimessä on tämmönen aivan mainio pikasäädettävä on tää poskipakka. Ja sitten tää perän pituus myöskin on pikasäädettävä. Että kun esimerkiksi kun ammutaan pystystä ja sitten kun ammutaan makuulta, niin makuulta ampuessa pää tulee vähän tänne pidemmälle. Eli niin silloin silmä tulee lähemmäksi tätä tähtäintä. Niin se on silloin niinku ihan, ainakin ampumaradalla mä säädän tän, joskus metästystilanteessakin, niin mä otan tän pidemmäksi tän makuulla ampuessa nyt tän perään, mutta pystyssä, niin mä pidän sen suurin piirtein niin kuin tuossa, että se on nopea ottaa siihen ja että tämä tulloo silloin niin kuin, kun tää on tää pikasäädettävä poskipakka, niin tää tulee sopivalle korkeudelle, niin mä huomasin sen niin kuin heti tohon, kun laitoin kiinni sen, että kyllähän se tulee silmä oikealle kohdalle. Ja mä tähtäilin tosta kuistilta tonne tunturin suuntaan yhtä mäntyä, joka on 186 metrin päässä, ja siihen zoomailin ja ihmettelin sitä, että voi hyvänen aika, että tällähän pystyisi vaikka käpyjä ampumaan 200 metristä. No mä menin sitten siihen radalle tämän Questin ja Ranger 8 4-32 kanssa ja meni ihan pasmat sekaisin siitä, että mähän voin 100 metristä tällä tähätä siihen niin kuin napakympissä, kun on se 10, niin että valita, että ammunko mä siihen 10 sen 0 vasempaan vai oikeaan reunaan siitä 0 viivasta, ja siltä matkalta vielä niin tarkalla aseella, kun edes ei tule kunnolla hajontaa, niin se tuntuu jotenkin tosi silleen niin kuin tosi erikoiselta, että mihin ei ollut tottunut. Ja kun mä yritin sitten unta saada seuraavana yönä, niin mulla vaan ajatus söi päässä, että ei ole mitään järkeä, että se on niin älyttömän hyvä. Mutta tämä tähtäin, niin tämä on aika tarkka siitä silmän sijainnista. Ja tarvitsee semmoisen aseen, jossa sulla on myöskin sitten tommonen säädettävä poskipakka. Että mä ajattelin sillä tavalla, että kun mulla on tässä Frankin kiväärissä tämmönen tarrakiinnitteinen, huomattavasti huterampi poskipakka kuin tämä. Mulla pitäisi oikeastaan olla vähän matalammalla tässä olisi varaa laskea matalammaksi tätä tähtäintä. Tää tulee sen verran korkealle tää tähtäin tässä, että tää on oikeastaan maksimikorkealla, niin tää on vähän hutera tämä. Mä ajattelin silleen, että tähän Frankiin mä en ehkä ottais 4-32 siitä syystä, että jos silmää ei saa siihen ihan oikealle kohdalle, niin jos se ei ole ihan oikealla kohdalla, niin käytännössä tuolta yli 20 mennessä niin tulee haasteita sitten
löytää se kuva siinä. Ja mä lyhyesti mainihen tässä, kannattaa lukasta siitä artikkelista vielä tarkemmin, jos se siinä aukeaa tekstimuodossa paremmin, mutta että mistä muodostuu se ulostulopupillin koko ja miten sillä on merkitystä tähän, niin kun meidän ihmisen silmän pupilli normaalivalossa se on jotain 2 millin luokkaa. Kirkkaassa valossa se on pikkusen pienempikin, että jotain 1,5 millin pintaan, mutta 2 millin luokkaa niin kuin päivän valossa normaalisti. Niin tämä etulinssin halkaisija, joka tässä on 56 millimetriä, tämä kun jaetaan käytettävällä suurennuksella, esimerkiksi jos 56 jaetaan 28 suurennuksella, 56 jaettuna 28 on 2 millimetriä, mikä mätsää sen 2 millimetrin, eli normaalin päivänvalon pupillin koon kanssa. Eli tämä pupillin koko täältä on saman verran kuin ihmisen silmä. Ja jos niin kun optiikka on näin huippulaatusta ja pinnotteet ja optiset ratkaisut, että se ei heikennä sitä valon voimaa, mikä tuolta tulee, niin silloin niin kuin isot suurennukset on käyttökelpoisia, mutta käytännössä jos mennään edullisempiin merkkeihin, jossa valonläpäisyssä ei päästä tonne yli 92%, vaan valonläpäisyt jääpi jonnekin sinne niin kuin alemmaksi, niin silloin sehän vaikuttaa heti siihen, että et sä niin paljon näe. Se pupillin kokohan muuttuu suoraan sen mukaan, että paljonko saa valoa tänne silmälle. Ja käytännössä, jos pupillin koko hämärässä kun kasvaa isommaksi kuin se ulostulopupillin koko tässä, niin silloin sinne silmä näkee niin kuin sen tähtäinkuvan reunoilla semmoista tummaa. Käytännössä siis sitä vinjettiä. Se muodostuu sieltä, että tämä etulinssi, kun jaetaan, tämä halkaisija jaetaan sillä käytetyllä suurennuksella, niin sieltä tulee se ulostulopupillin koko. Ja jos ihmisen pupilli on isompi kuin se ulostulopupilli, niin silloin niin kuin, ei ole mahdollista, että sä näkisit semmoisen terävän kuvan, mikä on reunoille asti kirkas käytännössä. Mä ajattelin silloin niin kuin sitä, että mä voisin tehdä semmoisen näistä Steinerin tähtäimistä esittelyn, tommosen artikkelin, minkä mä nyt tuossa hiljattain siis julkaisin, vertailla Ranger 6 ja Ranger 8. Mutta mä totesin silloin niin kuin sen, että mä tarvitsen siihen sen välimallin version, koska tuo on aivan liian iso ero on tuolla Ranger 8 tuolla 4-32 verrattuna Ranger 6 3-18 tähtäimeen. Mä ostin silloin se oli hyvä tekosyy mulle hankkia tää Ranger 8 3-24, jota mä arvelin ja päättelin ihan oikein, että tämä on käytännössä semmonen monikäyttöisempi, periaatteessa vähän niin kuin helpompi käyttöinen kuin toi super ison suurennuksen tähtäin. Tää 3-24 tähtäintä mä pystyn suosittelemaan semmosiinkin aseisiin, missä ei ole niin huippu toi ampumaergonomia, eli se silmän asento tavallaan ei tule niin täydellisesti välttämättä, niin tässä niin kuin kyllä nämä ihan tänne isolle suurennukselle asti niin on käytettävissä kyllä hyvin. Vielä yhteenvetona siis, että kun multa moni kysyy, että mikä tähtäin hänen kannattaisi hankkia, niin mä en automaattisesti vastaa, että no osta toi isoi, koska siinä missä on iso suurennus, niin se on paras. Koska se ei aina automaattisesti ole paras. Ja se, että joku tähtäin on kalliimpi tai halvempi kuin joku toinen, niin sekään ei aina sitä määrittele, vaan mun mielestä se määräytyy, että mikä sulle on paras. Se määräytyy sun tilanteesta, sun
käyttötarpeesta, minkälaiseen käyttöön, minkälaisille ampumamatkoille se tähtäin tulee ja kuinka paljon sille tulee semmoista muuta kuin sitä ydinkäyttöä. Että jos esimerkiksi se ydinkäyttö on linnustus niin kuin itselläni, niin sitten se, että kuinka paljon sille tulee vaikkapa hämäräolosuhteissa jahtia. Käytännössä sanoisin niin, että mitä enemmän tulee sitä hämäräjahtia, niin sitä vähemmän suosittelisin sitä isoimman suurennoksen tähtäintä, koska siitä isosta polttovälistä, niin siitä on myöskin varjopuolia, sitä enemmän siinä mun artikkelissa. Mutta jos se on pääasiassa sitä linnustusta ja latvalinnustusta ja pitkiin matkoihin, niin silloin sillä varauksella, että jos sulla on hyvä ergonominen ase, jossa sä saat sen kanssa, että sulla on hyvä semmoinen poskipakka siinä, niin silloin ehdottomasti tuo 4-32. Sillä sä saat sen lisäksi, että sillä saa ammuttua tarkasti ja näet tarkasti, niin kun tavallaan siis se, että kun ennen sitä laukausta, en mäkään usein ammu sillä maksimisuurennuksella, mutta ennen sitä laukausta niin voi kääntää sinne ihan isoimmalle asti ja niin kuin tuntee semmoista sitä makeata fiilistä siinä, kun voi mittailla sitä ja että voi katella vaikkapa mettoa kun tähtäilee, niin kattelee siitä nokan niin kuin piirteistä, tarkastelee sitä, että minkä ikäinen lintu se suurin piirtein, niin kuin, että onko se, ainakin, että onko se nuori tai vanha lintu. Että niin kuin ei tommoseen pysty pienempien suurennusten tähtäimillä, että usein mä siinäkin tuossa 4-32 sitten laukausta varten säädän sen tähtäimen johonkin 20 tai 20 pintaan, että vaikka olen joskus ampunut sille isoimmallekin suurennuksella. Tästä nyt tuli vähän tämmönen pitkä löpinä, mutta tämmönen video tällä kertaa ja toivottavasti auttoi jotakin teistä myöskin tähtäimen valinnassa. Laittakaa tuohon omia kokemuksianne, kommentteja, täydennystä ja kysymyksiä. Jos jotakin on, niin mä mielellään niihin vastailen ja tosiaan kannattaa lukasta ne tuossa alle laittamani blogiartikkelit, jossa on silleen tekstimuodossa yksityiskohtaisemmin